kolmesta hypystä liikkeelle. Audrey Labeau hyppää avaushyppynsä. Tässä on jo aiemmin Tonia Couch ja Pandelela Pamg hypännyt. Ja Audrey Labeaun 3,4 kertoimen hyppy, josta hän sai välierässä 62 pistettä, taitaa parantua, Matti, nyt aikaa tavalla. Ja jälleen pitkärajainen tyttö. Linjoista tulee se esteettinen vaikutelma. Hyvä hyppy. Pieni jalkavirhe tuossa lähdössä, mutta ehdottomasti hyvä hyppy. Pisteet tulevat tuota pikaa ja ne ovat 76,50, huimat pisteet. 7,5-8 kaikilta tuomareilta ja tässähän toki on taas helpompi seurata noita tuomaripisteitä, kun kaikki arvioivat täsmälleen samaa asiaa. Äsken pari kilpailussa se oli toki vähän hankalampaa. Christin Steuer on nyt seuraavana vuorossa, siitä jäi Julia Koltunova Rosalind Filion välistä, mutta Christin Steuer jälleen sitten vuorossa. Sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Ja hyppy on kohtuullinen. Tuollainen seiskan hyppy. Sanoisin näissä kilpailuissa hieman mitään sanomaton. Niin ainakin tuon äsken nähdyn finaalin jälkeen tietysti ei osaa enää noita seiskan hyppyjä arvostaa, vaikka nekin tietysti aika huimia omalla tavallaan ovat. Ja hyvä veteenmeno. Mutta pikkusen perääntyy. Sehän hänellä oli tuossa alkukilpailussakin ongelmana. Jaa, kyllä sieltä 7,5 tulee yksi kasikin. 60 pistettä murskaantuu juuri ja juuri. 60-20 menee viidenneksi näiden kuuden kilpailijan jälkeen. Eli ei välttämättä. Ja sitten Ruolin Chen, olympiavoittaja tältä telineeltä. Ja alkukilpailun voittaja, mutta tosiaan välierässä vasta viides. Hyppy on hyvä. Se jää aavistuksen ali, mutta aivan upea linja veteen menossa. Hyppy on ehdottomasti hyvä. Mutta kuinka hyvä? Tämä on todella, todella hyvä, 3,5 volttia. Tiukkaan taittoon. Ja avaus. Ja aivan upea veteenmeno. Todella hieno hyppy. Vain odotellaan, mitä tuomarit siitä sanovat. Ja se on 73,5 eli 8,5. Eli hyppy hyvä. Vaikeushan on vaan 3,0. Niin, joo, jos se on vaan, niin se on sitten vaan, mutta niin. Näin tietysti. Ja sitten Alexandra Croak. Hänellä oli hyvä välierä. Hän oli neljäntenä, eli aivan tuolla mitalin tuntumassa, ja jos sama tahti jatkuu nyt. Hän hyppää sisäänpäin 2,5 volttia taittain. Anteeksi. Sisäänpäin 3,5 volttia. Kerien kyllä. 3,2 vaikeutta ja hyppy on hyvä. Ja jälleen pitkä, vahva hyppääjä. Aivan upea veteenmenolinja. Katsokaapa sitä. Tiukka, jännitetty vartalo, kädet pään yläpuolella. Todella upea. Ja 76-80, hienot pisteet. Se on hieno avaus, todella hieno avaus. Hieman outo veteenmeno ojennus, hän työntää eteenpäin, hyppy pyörii niin nopeasti, hänet tulee kiire ojentaa se. Ja kuitenkin lentoradan suuntainen veteenmeno aiheuttaa sen, että se ei kovin paljon roiski. Ja kyseessä mutta, siis Paola Espinosa. Kyllä. Ei välttämättä mikään huippuhyppy. Espinosa oli siis kolmas välierässä, eli siinä mielessä tietysti mielenkiintoinen tapaus. 67,50, ei huono, ei välttämättä aivan hyvä, mutta sillä nyt ollaan seitsemäntenä tuolla joukon puolivälin tuntumassa ja näin ollen, no ei vielä voi sanoa, että on puolivälin tuntumassa Melissa Wu ja Li Kang, eli
välierien kaksi parasta ovat vielä hyppäämättä. Melissa Wu aloittaa tuolla. Ja hyppää aivan mallikkaan hypyn. Tuolla tosiaan 3,5 volttia taittain hypyllään. Ja ei huippua, vetemeno ei ole oikein hyvä. Hyvä lähtö, tiukka taitto. Mutta sitten katsotaanpa, mistä johtuu nuo roiskeet. Melissa Wu sai tästä hypystään 76,5 pistettä AF-välierässä ja sehän oli huimapistemäärä, mutta nyt ei tule. Tuskin tulee läheskään samaa. 61,5 eli Melissa Wun alku ei ole samaa tasoa kuin välierässä, jossa hän siis sijoittui, kerrataan se vielä kakkoseksi. Ja tässä sitten tämä nuori lapsenkasvoinen Lee Kang, joka hyppää saman hypyn kuin äsken Melissa Wu avauksekseen. Ei saanut välierässä ihan yhtä hyvää pistemäärää kuin Wu, 75, mutta nyt tulee. Ja nyt tulee. Hän työntää hypyn todella hienosti veteen. Kuulette tuon rip-äänen. Se on kuin kangasta repisi. Hyppää ja rikkoo kämmen pohjillaan veden pinnan. Saa suuren reijän sinne veteen ja uppoaa sinne kuin tyhjään. Tuosta tekniikasta heijastuu hyvin perusteellinen akrobatiakoulutus, hyvin voimakas permantoharjoittelu. Kakkoseksi 76,5, eli siellä on tuo Croak johdossa. No niin, ja sitten pääsemme toiselle kierrokselle alusta saakka mukaan. Tonia Couch on 71,4, hyppäsi ensimmäisellä hypyllään nyt. Sitten tulee seuraava hyppy, joka on tuo 3,5 volttia kerien sisäänpäin, kuten näitte. 62 pistettä vain, pitäisikö sanoa niin, välierässä. Ja hän oli 12, eli viimeinen välierää hyppääjä, joka pääsi tähän finaaliin. Eli siinä mielessä ei ole mitään muuta kuin voitettavaa. Ja nyt aavistuksen varmaan tuo menee, mutta ihan myöhään, kohtalaisen hyvä. Myöhään valmis. Hidas pyöriminen. Mutta 67,2. Aivan oikein. Ei huono. Tässä kilpailussa ei kyllä hyvätkään. No joo. Täytyy sanoa, että ensimmäinen kierros oli aika huikea. Kyllä. Pandelela Pamg. Viides ensimmäisen kierroksen hypyn jälkeen. Ulospäin 2,5 volttia kerjään. Ja hyppy on varsin hyvä. Muistettava, että tässä on vain 2,7 vaikeusastetta, että tässä täytyy saada korkeat pisteet. Mutta tekniikka on puhdasta kiinalaista tekniikkaa, tuollainen kiinalaistyyppinen ojennus varsin aikaisin. Noin, ja sieltä väännetään hyppy pystyyn. Todella hieno hyppy. Ja juuri noiden alhaisen kertoimen, vaikeusaste kertoimen takia hän sai välierässä vain 56 pistettä. Kyllä. Nyt 64,8, eli ei siellä 8 alle mene. Tämä menee 1,7. Se on yllättävä. 8,5 muuten tuo arviointi. Sitten Audrey Labeau, jonka ensimmäisen kierroksen hypynkin me näimme, ja hyvä, että näimme, koska se on koko kierroksen jaettu toinen yhdessä Lee Kangin kanssa. Eteenpäin. Ja hyvä on. Eteenpäin 3,5 volttia. Taittain hän hyppäsi 42 pistettä tässä. Kyllä epäonnistui pahasti välierissä tässä hypyssä, kyllä, mutta nyt ei sitten tosiaankaan siitä ole tietoakaan. Ei tämä loistelias hyppy ole, mutta yli 20 pistettä, melkein voi sanoa 30 pistettä voi tulla enemmän kuin hyvä välierässä, ja sehän tietäisi hyvää sijoituksen kannalta, joka välierässä oli siis 10. Kyllä. Hieman huono, löysä veteenmeno. Mutta hyppy on varsin hyvä. 67,5 eli 7,5 hyppy noin arvioitten keski. Arvo, kun tuolta otetaan, eli 67,5, tosiaan 25,5 pistettä enemmän kuin välierässä tuosta hypystä. Huima parannus. Julia Koltunova lähtee käsin seisontaan. Eteenpäin 2 volttia koko kierteellä tulossa, ja hän on vasta 12, ja se selittyy taas kerran tuolla
avaushypyllä, joka on kertoimeltaan vain 1,9 tai oli. Koltunovan vetemeno löysä, hän on selkäkaarella. Tämä on jo selänkin terveyden kannalta aika hankala juttu. Tekniikka hänellä on tosiaan hyvän näköinen tässä muuten. Mutta löysänä veteen. Hän sai välierissä sitä 72 pistettä. Uskon, että lähelle samaa menee. Mutta ei aivan. 68,2. Näin on. Yli neljä pistettä, 4,5 pistettä jäi Koltunova siitä. Ja edelleen täytyy hämmästellä, että jotain on kyllä pielessä tuossa sarjassa, kun edelleen finaalissakin hyppää tuon 1,9 kertoimen hypyn. Siinä antaa niin paljon anteeksi tai eteen muille, että ehkä on ollut pakko antaa. Pakko on ollut, joo. Joku hyppy ei ole valmistunut, joka olisi ollut vaikeampi. Kyllä. Tai sitten se saattanut loukkaantua siinä hyppysaikana. Ja 3,5 volttia taaksepäin. Rosefilion, joka oli siis 9. ensimmäisen hyppynsä jäljiltä. Ja välierän 64 pistettä. Voi olla tiukassa nyt. Kyllä. Tämä on aavistuksen verran tuota rosoisuutta, jos nyt niin sanotaan. Ja selvästi yli. Ja jälleen vain pikkusormella kiinni kerässä. Avaus ojennukseen viivästyy ja hyppy menee selvästi. 59,4. Ei ole Filion nyt tyytyväinen eikä tarvi ollakaan tuohon hyppyynsä. Christin Steuer seuraavana hyppää, oli vasta 11 ensimmäisen hyppynsä jälkeen, mutta ei vielä ole ensimmäisellä kierroksella tietenkään ratkaisuita leivottu. Steuerilla tulee 2,5 volttia 1,5 kierteellä taittain. Joka oli lähes haamuhyppy tuolla välierissä yli 80 pistettä. Hyvä on nytkin. Kyllä, vähän kaarella veteen. Hän otti 81,6 tästä hypystä välierässä ja ei taida antaa yhtään vähempää nyt tuomarit tästä. Kyllä. Ja tämä on teknisesti erittäin hyvä. On. Ja tuo, niin kuin näette, niin molskahdus on todella vähäinen tuohon veteen tulossa. Pieniä polvivirheitä siellä täällä. Hieman ylituntunen, mutta hyvä hyppy. Pistettä. Oho. Ja tässä vaiheessa kisan kärkeen. Se on todella hurja pistemäärä. Niin, tervetuloa taas takaisin pieneltä mainoskatkolta. Naisten 10 metrin kerroshypyt. Loppukilpailu menossa, kovaa vauhtia. Ja toista kierrosta mennään. Megan Benfeito on hyppyvuorossa. Hän on Kanadan edustaja. Hyppää 3,5 volttia, siis taaksepäin 3,5 volttia, kuten asennosta näette, ja kerjen. Ja siinä on 3,3 vaikeusastetta. Hän hyppäsi sen 74 pisteen arvosta tuolla välierässä. Ja ainakin näin maalikon silmiin erinomaisen hyvän näköinen hyppy. Kyllä, ehdottomasti. Benfeito oli 5. ensimmäisen kierroksen hyppynsä jäljiltä. Välierässä 6. Eli tiukasti tuossa lähellä. Vitalisioja on ollut, mutta näinkö tämän hypyn jälkeen sitten jopa voisi kahden kierroksen jälkeen olla jopa kolmen joukossa. No, vaikea ennakoida, siellä on vielä niin monta hyvää hyppääjää tulossa. Mutta hyvä hyppyhän se oli. Hyvä hyppy se oli. 82,5 se on tähän mennessä kierroksen toiseksi paras, eli edellinen juuri ennen mainoskatkoa tullut Christin Steuerin 85 pisteen hyppy oli vielä parempi. Ja sitten Ruolin Chen, niin kuin olen moneen kertaan jo sanonut, oli välierässä pikkaisen vaisu, vasta 5. Nyt tulee sisäänpäin 3,5 volttia kerien, 3,2 on tuo vaikeusaste. 73,5 pisteen hyppy välierässä. Mutta nyt hypätäänkin loppukilpailua, silloin täytyy vähän löytää lisäpisteitä sieltä. Sinä olet sitä mieltä, että tästä tulee reilusti lisää. Kyllä tästä tulee ihan varmasti tuleekin. Lisää. Se oli hyvä hyppy. Se on terävät hyvät liikkeet. Eli nyt on kolme erittäin hyvää hyppyä nähty jo perän jälkeen tässä.
olisivatko ne kaikki sitten kahdeksaisella alkavia? Kaksi edellistä olivat yli 80 pisteen. Hyvin todennäköistä. Tässäkin on. 3,2 on tuo kerroin, vähän alempi kuin edellisessä. Mutta 84.8 ja menee ykköseksi tässä vaiheessa, kun vielä 4 hyppääjää on hänen jälkeensä tulossa. Ja seuraavana Alexandra Croak, erittäin mielenkiintoinen tilanne siinä mielessä, että hän johtaa ensimmäisen kierroksen hypyn jälkeen. Oli neljäs välierässä ja tämä australialaisneitonen saattaa hyvinkin olla tämän kilpailun yllättäjä, jos tosin jatkaa tietysti tuolla tahdilla, millä on tähän mennessä tuon kisan aloittanut. Eteenpäin 3,5 volttia taittaa. Vähän yli. Mutta hyvä hyppy. Aavistuksen verran päästi ylituntuiseksi, mutta aivan ehdottomasti huippuluokan hyppy. Alkukilpailussa korjan välierissä 67 pistettä. Ja kyllä todennäköisesti menee pikkusen paremmin. Pitäisi tullakin, muuten ei kyllä tuota ykköspaikkaansa millään säilytä tämän hypyn jälkeen. Siinä oli todella 3 niin hyvää hyppyä edellä. Parhaana niistä tuo Ruolin Chenin, ei sentään Christin Steuerin 85, mutta Ruolin Chen melkein samaan 72 pistettä vasta kolmanneksi tässä vaiheessa. Ja vasta, sehän on hyvä sijoitus, mutta... Ja kilpailu kiristyy. Johtoasemasta lähdetään, niin sen silloin tuo parin pykälän tiputus tuntuu pahalta. Paola Espinosahan se on 207 hypyn koodi, eli 3,5 volttia kerjen, 3,3. Ja huippu vaikea. Aivan loistava hyppy. Ja nyt hyppy lähettelee kyllä nyt täydellisyyttä. Voimakas ponnistus, tiukka kerä ja aivan aavistus. Edes tuota jalkojen levitystä tuossa kerässä. Kyllä jostain täytyy vaieta nyt. Aha. Kyllä tämä oli. Tämä on rastiseinää, jos et löydä mitään virhettä. No, ei löydy paljon. Kymppi löytyy tuomareittenkin yhdeltä tuomarilta. 90-75. Ja kakkoseksi menee, koska ensimmäisen kierroksen hyppy ei ollut kovin hyvä. Hän oli vasta 8, mutta nousee hurjasti. Nousee hurjasti. On siis vähintään 4 tämän kierroksen jälkeen, koska vain 2 hyppääjää enää jäljellä. Melissa Wu. Välierien kakkonen hyppäsi ensimmäisen hyppynsä vähän vaatimattomasti, oli 10. vasta tai on 10. mutta täytyy muistaa, että ensimmäisen kierroksen pisteerot eivät ole mitään valtavan hurjia vielä, eli Melissa Wu:llakin täydet mahdollisuudet, mutta kyllähän painetta lisää koko ajan se, että tuossa edellä hypätään aivan huippuhyppy. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteellä, muulinpotku ja siitä, ja hyppy pääsee yli. Ei suinkaan näytä samanlaiselta kuin välierissä 72 pistettä, ja uskon, että tuon veteenmenon takia hyppy jää selvästi alle. Vaikea sanoa, kyllähän tuo aika hyvä hyppy on, mutta sitä hohdokkuutta, mitä Melissa Wu:n hypyissä välierissä oli kautta linjan, kaikki 6 hyppyä olivat selkeästi parempia kuin alkukilpailussa, niin sitä puuttuu. Mutta 78.4 eli 8.8.5. Kyllä tuomarit arvioivat sen vähän leppeämmällä kädellä kuin Matti sinä. Eli kyllä tämä parantaa paljon, 6 pistettä, yli 6 pistettä parempi kuin välierähyppy. Mutta 10. sieltä ei kauhean paljon sijoitus parane. 7. tässä vaiheessa ja sitten mahdollinen pudotus 8. kun Li Kang, kierroksen päättävä hyppääjä, on hyppynsä suorittanut. Sisäänpäin 3,5 volttia kerjen, vaikeutta 3,2. Aivan huikeat pisteet välierässä 86,8. Ja kyllä taitaa hyvät pisteet tulla nytkin. No, veteenmenot kiinalaisen on aivan ihmeellisiä. Mun mielestä tuossa oli selviä virheitä veteenmenossa, mutta ei he osaavat. He osaavat sen homman. Onkohan mahdollisesti joku harjoitusvaikutus siinä? Tää he pistävät tuossa vaiheessa peliin, kun veteen kyllä, tulla. Kyllä tämä saman luokan hyppy on. Tietysti onhan sekin tietysti, että kyllähän tässä on, en tiedä kuinka paljon painaa tämä nuori neiti, mutta ei siinä kyllä 30 kilon päälle kauheasti ole, niin se roiskahdus ei senkään takia tietysti kovin iso voi olla. 88 pistettä, ei kymppiä, mutta 9,5 on 3 kappaletta. Eli tänään olemme 1 kympinkin jo nähneet, siis tuo...
tervetuloa takaisin. Mainokset on nähty tältä erää. Tonia Couch on aloittanut jo näin kolmannen kierroksen, ja hänen hyppynsä oli eteenpäin 3,5 volttia taittaen tasan kolmen kertoimella, josta 54 pistettä vain välierässä, mutta nyt onnistuu paremmin. Aivan varmasti. Tuo voimakas lähtö. Taitossa hieman löysyyttä tuolla alussa, voisi kiristää sen tiiviimmäksi. Hän hoitaa hypyn veteen, huomaatte kuinka veden alla hän jatkaa pyörimistään ja saa hypyn tavallaan jäämään pystyyn sillä lailla. Ja muistutetaan vielä se, että arvostelutuomarit eivät arvostele sitä asiaa, mitä tuolla veden alla tapahtuu, vaan pelkästään sen veteen tuloon asti. Kyllä. Aivan tasaista. Kaikki tuomarit 7,5, 67, 50 ja 9. sijalta lähti tähän kolmannelle kierrokselle Tonia Couch, joka oli siis viimeinen mukaan päässyt näistä 12, eli pikkaisen parantanut siitä välierää suorituksestaan. 10. oli sen sijaan tässä vaiheessa kahden kierroksen jälkeen Pandelela Pamg. 19-vuotias. Niin, taaksepäin, sano vaan. 2,5 volttia taitteen. Katsokaa noita linjoja. Aivan upeata. Solakka. Nuori tyttö, 19-kesäinen, niin kuin sanoit. Ja kauniit linjat. Todella ihastuttava hyppäjä. On kuitenkin muistettava, että hypyn vaikeusastehan ei ole mikään hurja. 2,9, niin. Mutta kyllähän tuo tietysti mitä paremman hypyn tekee, sen paremmin siitä pisteitä tulee. Kyllä. 65 pistettä välierässä, nyt tulee enemmän. Aivan varmasti. Tässä selkeästi näyttää, että suurin osa kilpailijoista vähän pystyy vielä turboruuvia kiristämään. 73,95 välieräänkin jälkeen niin tekee myös Pandelela Pamg, joka nousee kyllä 10. sieltä varmasti jonkun verran ylöspäin, koska menee jo Tonia Couchin ohi tällä hypyllä. Oli hänen takanaan kahden kierroksen jälkeen. Audrey Labeau, me olemme nähneet häneltä kaksi aivan kohtalaista hyppyä, tai yhden hyvän hypyn ja toisen kohtalaisen. Nyt olisi sitten taas hyvän paikka, mutta saapa nähdä, miten tuo taaksepäin 2,5 volttia taittaen irtoaa. Hän päästää hypyn yli tuntuvasti. Ja vähän hymy on sen oloinen, että oho. Kyllä, mutta valokuvaajien takia. Joo, juuri. Vähän sellainen hämmentyneen näköinen. 74 pistettä lähestulkoon välierässä, eli siihen ei kyllä nyt ei tällä 2,9 kertoimella pääse. Tän se olisi tosiaan, vaatisi siellä 8,5-9 ja niitä ei kyllä tästä tule. Hän seuraa vettä hyvin tarkasti, mutta silti epäonnistuu avauksessa. 6,5-7 on se, mitä tulee. 60,9, toistakymmentä pistettä vähemmän kuin välierässä samasta hypystä. Se on tietysti paha pettymys. Julia Kolttunova on 12, ja niin kuin sanottu moneen kertaan, se ensimmäinen helppo hyppy siihen on suurena syynä, vaikka hypyissä ei itse asiassa mitään vikaa ole, mutta kun ensimmäisen hypyn kerroin oli vain se 1,9, niin sitä ei vaan 50 pistettä enempää juuri tule. Ja Koltunova ponnistaa voimakkaasti, menee kauniisti taittoon. Tiukka taitto, kädet lukittuina polvitaipeiden ympäri ja kohtuullinen veteenmeno. Paljon hyvää tässä hypyssä. 78, siellä on 9. joukossa, 2,9. Eli nostaa pistetiliään 6 pisteellä välierästä ja kuuntelee kiltisti, mitä valmentaja sanoo. Ja vielä pienet nyökkäykset päälle. Ja sama hyppy tulee kuin Koltunovalta Rosalin Filionilta, joka on vasta 11. Eli hänhän oli välierässä sellainen venyjä, lopulta vasta 8, mutta välillä oli jo 5.-6 siinä kilpailun edetessä, mutta tässä kilpailussa ei ole nyt päässyt samalle tasolle. Tuollainen lyhyt voimakas hyppääjä pystyy pyörittämään hyppyjä aika mukavasti, mutta kyllä siitä puuttuu kaikki ne upeat linjat, joilla nämä pitemmät, solakammat hyppääjät, kuten esimerkiksi Paola Espinosa hyppää. Veteen menossa selvä taitto vielä. Vain 60 pistettä ja 5 hyppääjän jälkeen 5. Christin Steuer hyppäämässä 3. kierroksen hyppyä naisten 10 metrin
kerroshyppyjen maailmanmestaruuskisojen finaalissa. Lähtö kuudentena kahden kierroksen jälkeen, eli nyt sitten vielä ihan tuntumassa mitalisijoihin. Taaksepäin lähtee käsiltä tuo 2 volttia puolella toista kierteellä. 3,2. Rintamasuunta veteenpäin. Voimakas muulinpotku. Ja hyppy menee tuntuvasti yli. Tyydyttävä hyppy, mutta ei varmastikaan sen enempää. Minua vähän hirvittää edelleen nuo käsiltä lähtevät hypyt tänä päivänä, kun Roomassa tuulee. On aamusta asti tuullut kovasti, eikä se nyt hiljentynyt ole hirveästi iltapäivää iltaa kohtikaan, mutta hyvin hallitsee tuon käsinseisonnan Steuer. Kyllä. Siellä tuomaritkin pitävät hattua päässään käsin. Kyllä, kyllä. 65-60 ei nyt ihan... Tulee vähän hajontaa 6.5-7.5 nuo pisteetkin, mutta ei voi sanoa, että huono hyppy, mutta ehkä tietysti kilpailun tason nähden se on vähän alakanttiin. Megan Benfeitto neljäntenä lähtee tähän hyppyynsä edellisen kierroksen aivan huima 82,5 pistettä. Ja nyt tulee sitten 3,5 volttia kerien sisäänpäin. Vaikeutta 3,2. Jonin kanssa oli tuolla Pekingin olympiakisoissa parikilpailussa finaalissa, mutta ei henkilökohtaisessa. Ja hyppy menee pahanlaisesti yli. Mielestäni tämä jää tuonne 6,5 luokkaan. Katsotaan, miten veteemen ojennus. Pää painuu alas. Hän ei näe veteenmeno paikkaansa. Näyttää jossain vaiheessa, että se menisi enemmänkin yli, mutta kyllä, tosi hyvin paikkaa tuossa veteen tullessa näin. Tosiaan maalikon arvio. Seiskaa tulee kaikilta, 1.7, 67.20. Itse asiassa pikkaisen paremmat pisteet kuin välierässä, jossa myös oli vaikeuksia tässä hypyssä. Ruolin Chen. Hän on kakkosena, se ei yllätä. Enemmän yllätti se, että hän oli välierän jälkeen vasta viitonen. Ja taas tulee tuo käsinseisonnalta lähtevä taaksepäin 2 volttia puolella toista kierteellä, jonka me näimme jo Christin Steuerin tekevänä. Steuerilla se ei täysin onnistunut, siitä tuli se 65 pistettä. Loppuhiennus, muulinpotku ja parempi. Sinne menee. Parempi, parempi. Paljon jotenkin parempi kuin Steuerin. Minua jäi vaivaamaan, että oliko tuossa pientä kierrettä lopussa. En ole varma. Ei ollut. Pora menee ja hyvät pisteet tulee. 60 pistettä vain tuossa välierässä. Se oli tämä hyppy yksi syy siihen. Seuraava hyppy myös, joka tulee neljännellä kierroksella. Minkä takia Ruolin Chen näinkin alas jäi, eli viidenneksi, ja hyppää siinä viidenneksi viimeisenä nyt sitten, mutta... 83-20 ja ykköseksi tässä vaiheessa ja pysyy varmasti, tai varmasti ja varmasti, mutta tuntuisi siltä, että on mitalin syrjässä kiinni kolmen kierroksen jälkeen, eli kolmen joukossa. Siellähän toki tulee vielä Espinosa ja Li Kang, jotka ovat hänen edellään, mutta seuraava hyppääjä Alexandra Croak on viidentenä. Ja hyppy on taaksepäin 2,5 volttia, 3,5 volttia kerien. Tämä on hänellä yleensä ollut varsin hyvä hyppy. Välierissä 69,3 pistettä. Nehän on kohtuullisen hyvät pisteet välierissä. On muistettava, että tuomarit vaihtavat hieman positiivisemmat silmälasit. Ai, mutta ai. Nyt jää kyllä pahasti alle tuon. Ja kyllä, siinä taitaa nyt australialaisen... Sanotaanko vähän vaisummin alkanut tuo, tai toinen hyppyhän oli se vaisu. Ensimmäisen kierroksen jälkeen hän johti. Kyllä. Ja toinen kierros meni jo vähän alakanttiin ja nyt tulee sitten aika reilu pudotus siihen tasoon, missä hän parhaimmillaan on. Croak ei pääse kunnolla kerään. Kerä on kiinni polvista. Se on vaikea vetää polvia rintaakin. Vain 44,5 pistettä. 4,5 viitosta, ja tämä on paha epäonni
Nyt naiselle, joka varmasti neljännen sijaan jälkeen välierässä elätteli mitalitoiveita, mutta tuo oli kova kolaus. Ja sitten sijo. Paola Espinosa, joka on kolmantena 90 pisteen hyppynsä jäljiltä tässä vaiheessa kahden kierroksen jälkeen. Aivan upea. Se oli hyvä hyppy se edellinen, mutta niin on tämäkin. Ja alla tosiaan hänellä oli tuollainen 90 pisteen hyppy. Ja minä en oikeastaan näe tässä mitään ihmeellistä. Upea hyppy ylös, kerää. Hän seuraa hyvin vettä. Tarkoitat ilmeisesti, ettei näe mitään ihmeellistä virhettä. Kyllähän tässä aika ihmeellinen hyppy nähdään, nimittäin tämä on melkein yhtä hyvä ja on vielä parempi kuin se edellinen. Tässäkin on yksi kymppi, mutta ei tule samalta tuomarilta, tulee tuomari neloselta. Edellisellä kerralla se oli tuomari viitoselta. 91.8 ja Espinosa ilman muuta kolmen kierroksen jälkeen tässä vaiheessa ykköseksi. Hänet voi sieltä pudottaa vielä Li Kang viimeisenä, ei kuitenkaan Melissa Wu, joka on ollut oudon vaisu tässä. Kyllä. Kahdeksas vasta kahden kierroksen jälkeen. Ja hänellä on nyt se hyppy, joka on hänen leipähyppynsä aina ollut. Sisäänpäin kolme. Ja se on nyt edelleenkin. Kuinka paljon hän sitten kärsii siitä, että hyppäsi tuollaisen aivan upean Espinosa-hypyn jälkeen. Ja tästä ei ehkä 90 pistettä tule, mutta kyllä hyvä hyppy on tämäkin. No ehkä tuleekin 90, en tiedä, mutta ei pääse aivan siihen. Niin, 3,2 on kerroin ja edellisessä oli 3,4, vaikka olisi samanlainen, niin ei ylitä tuota 90 pisteen rajaa. 85kin olisi hyvä. Ehdottomasti huippuluokan hyppy. Hän seuraa hyvin 81,6, 8,5 on siellä muutama, tai itse asiassa kaikki muut, paitsi tuo 1,9, se sattui ensimmäisenä silmään tuolta. No niin, 8,5. Pääsääntöisesti 81,6 ja näin nousee jo neljänneksi tässä vaiheessa, tippunee viidenneksi kuitenkin Li Kangin hypyn jälkeen, mutta taistelu Melissa Wu'n mitalin puolesta jatkuu, vaikka tuo ensimmäinen hyppy ja toinenkin vähän alakanttiin menivät. No niin, sitten Li Kang, joka johtaa kahden kierroksen jälkeen, mutta Paola Espinosa on Meksikosta laittanut melkoisen haasteen tässä. Kahdella hyppy. Taaksepäin 3,5 volttia kerien. Hyppy hyvä menee tuntuvasti yli, mutta hän hoitaa sen kyllä varsin vähäisin roiskein tuohon ylimenoon nähden. Hyvä hyppy, mutta ei missään tapauksessa kiitettävä, erinomainen. Sieltä ei ysejä löydy kyllä tästä arvioinnista ja Espinosa taitaa pitää ykköspaikkansa kolmen kierroksen jälkeen. Se on semmoinen veikkaus, joka päästään katsomaan, onko sen oikeellisuus ihan tuota pikaa, kun noita tuomarilappuja tonne alkaa jo nousta, mutta yhteispisteet tulevat ihan 77-55 ja kakkoseksi jää. Kyllä. Kahdeksainen on paras tästä ja siellä kun oli tosiaan 10. Näin kolme kierrosta hypätty viiden kierroksen finaalista naisten 10 metrin kerroshypyistä. Tonia Couch aloittaa jälleen niin kuin aloittaa loppuun asti. Tässä mennään siis välierien käännetyssä hyppyjärjestyksessä. Tonia Couch oli siellä 12, mutta kolmen kierroksen jälkeen tässä loppukilpailussa on jo kahdeksantena. Aloittaa tuolla käsiltä lähtevällä taaksepäin 2 volttia 1,5 kierteen. Ja hyppy on ilmassa erittäin hyvä, mutta selvästi yli veteen. Ehkä lähdössä vähän runsas pyöriminen. Tästä kulmasta ei pahan näköinen. Ei. Katsotaan, mitä tuo sivusta otettu kuva kertoo. Hän sai vain 60 pistettä tästä välierässä. Vähän se menee yli, mutta väittäisin, että tuo roiskahdus on niin pieni, että ehkä ei siitä niin kamalasti vähennetä. 72 pistettä ja 7,5 pääsääntöisesti. Se on ihan kohtalainen pistemäärä. Ja kahdeksannesta sijasta kun lähti, niin ei välttämättä ainakaan siitä joudu luopumaan siitä sijasta tämän hypyn jälkeen. Näin ennakkoaavisteluissa. Pandelela Pamg oli juuri hänen edellään, siis tuon Tonia Couchin edellä. Seitsemäntenä kolmen kierroksen jälkeen ja nyt tulee sisäänpäin 3,5 volttia kerien.
hyppy menee hieman yli. Se on varsin hyvä hyppy kaiken kaikkiaan. Kyllä tuo kiinalainen valmennus tässä heijastuu upeasti. Heillä on nimittäin kiinalainen valmentaja ollut jo pitempään. Puhtaat kerät, puhtaat taitot, erittäin tyylikäs hyppäjä. Jos ei tullut sanottua, niin Malesiastahan tämä Pang on kotoisin. Kyllä. Siis. Ja tosiaan Tonia Couch otti 72 pistettä ja näiden naisten välinen ero oli minimaalisen pieni siellä 7 ja 8 sijaan tuntumassa. 67-2 eli 5 pistettä vähemmän melkein ja tippuu siis Tonia Couchin taakse taas vuorotellen. Vuorovedolla nämä ovat menneet tuossa keskivaiheella tätä 12 hyppääjän joukkoa tämä Tonia Couch ja Pandelela Pang. Ja sitten tulee Audrey Labeau, joka on 9 eli siinä samassa nipussa. Couchin ja Pangin kanssa. Sisäänpäin 2,5 volttia taittain, vaikeutta 2,8. Voimakas ojennus, hän nostaa painopisteen ylös, sieltä lyö voimakkaasti pyörimään. Ja hyppy on hyvä. Lähtö kohtuullisen hyvä, tiukka taitto ja hyvä veteenmeno ojennus. Kerroin on vain kaksi, vaikeusaste kerroin vain 2,8 eli hyvä hyppy, mutta nyt sitten on tiukassa esimerkiksi se 70 pisteen raja voi olla tiukassa juuri tuon kertoimen takia. Hyppy on kyllä hyvä. 67,2 eli 8 sieltä tulee pääsääntöisesti, mutta se jää sitten sen 70 alle. Täsmälleen samat pisteet kuin Pandelela Pangille, joten jää vielä taakse. Pandelela Pangin taakse, mutta toisaalta taas sitten Tonia Couch jättää myös Labeaun taakseen. Eli kahdella pykälällä näyttäisi tässä vaiheessa Tonia Couch parantavan asemiaan. Hän on kymmenentenä oleva Julia Koltunova. Ja Koltunovan hyppy epäonnistuu aika pahasti. Se jää pahasti ali, mutta toisaalta se näyttää kuitenkin aika hyvältä. Kerääkin vielä kelpaa minunkin kriteereilläni. No niin. Sen täytyy olla silloin erinomainen. Veteen tulossa on tosiaan jotain. Siinä ei oikeastaan ollut enää mitään mahdollisuuksia ojennuksen jälkeen. Eli voi 52,8 ja hän on näistä neljännen kierroksen hyppääjästä nyt heikoin. Ja niin oli tietysti jo ennen kolmenkin kierroksen jälkeen, että hän oli 11, 10. oli ihan siinä vaiheessa Alexandra Croakin paha epäonnistuminen edellisellä kierroksella. Hän tipahti 11. Rosalyn Filion on sitten se viimeinen, eli 12 kolmen kierroksen jälkeen. Käsiltä taaksepäin 3 volttia kerien yli 70 pistettä välierissä. No niin, siinä on ihan hypynmallia jo. Tämä on hyvin samoja pisteitä. Eli viimeisenä kun oli kolmen kierroksen jälkeen, niin nyt saattaa jopa tuossa kun varsinkin edellinen hyppääjä Julia Koltunova epäonnistui, niin jättää sen jumbopaikan. Siinä 70 pisteen hyppy. Eli samaa luokkaa kuin välierissä. Silloin tuli se kyllä 70 tosiaan, niin kuin sanoitkin. No, jopa aavistuksen parempi. 72 pistettä. Ja nousee tosiaan Koltunovan ohi. On neljäs näiden neljännen kierroksen hyppynsä tehneiden joukossa. Christin Steuer, kuudes. Hän epäonnistui vähän siinä ensimmäisessä hypyssä. Hän oli sen kierroksen jälkeen vasta 11, mutta toisen kierroksen loistava onnistuminen nosti hänet jo kuudenneksi. Ja edellisen kierroksen tuollainen puolustustaistelu, ei mikään loistelias hyppy, mutta riittävää, että piti tuon kuudennen sijansa. 3,5 volttia taaksepäin. Kestää aika pitkään ennen kuin hän pääsee kerään. Hyppy kaatuu selvästi. Ponnistus ei oikein lähde pyörittämään kunnolla hyppyä. Ja hieman huono kerä. Ja hän ei ole aivan varma siitä, missä mennään. Katsotaan, vähän kaatuu sinne. Ja hyppy menee selvästi yli ja vähän löystyy vielä siellä.
Hänhän hyppäsi tämän hyvin välierässä. 70-95 nytkin. Eli vähän vähemmän pisteitä kuin välierässä, mutta saattaa hyvin pitää tuon kuudennen sijansa edelleen. Megan Benfeito on noussut neljänneksi ja on siis iskuetäisyydeltä mitaleihin, kuten tuossa kierroksen yhteenvedossa näimme. Siellä erot eivät ole hirvittävän isot. Ja hän hyppää käsiltä taaksepäin 3 volttia kerien. Sen vaikeusaste 3,2. Itse asiassa tällä kierroksella vain tuo Audrey Labeaun hyppy, jonka jo näimme, on alle 3 kertoimella. Muut ovat 3,2, 3,3. No niin, se on hyvä hyppy. Erinomainen hyppy. Hän nostaa tuolla muulipotkulla hyppyä ylöspäin käsinseisomasta. Selvästi lähtee hartiat ylemmäksi. Noin. Tämä oli hänen paras hyppynsä välierissä, ylivoimaisesti paras hyppynsä, 78.40, ja Megan Benfeitohan oli välierien 6., joten tuo 4. siinä mielessä ei mikään hirvittävä yllätys ole, ja nyt on sitten mahdollisuudet jopa nousta tässä. Sen verran hyvästä hypystä on kysymys, että ihan mitalin sijoille tai ainakin vähintäänkin lähentää itseään sitä mitalirajaa. 9.5, ei yhtään sen alle. 86.40 ja tietenkin odotetusti ykköseksi, mutta nuo edellä olevat kilpailijat Espinosa, Kang ja Chen ovat vielä hyppyvuorossa hänen jälkeensä. Ja heti tulee Ruolin Chen, joka oli 3. Eli nyt katsotaan sitten Kiinattaren vastaus. Sen pitää olla pitkästi yli 75 pistettä, jotta pitää asemansa ja Benfeiton takanaan. Hyppy jää aavistuksen ali. Hitaasti kerään. Ei huono hyppy ollenkaan, mutta hyppy jää vähän matalaksi. Tai oikeastaan, eihän siinä voi olla kovin isoa eroa hyvällä ja huonolla ponnistuksella, mutta pyörimisnopeudesta vähän tinkien ja hyppy. Kuten sanottu, yli 75 tarvitaan pitääkseen ja tulee. 79.20 pitää vielä Megan Benfeiton takanaan, mutta Benfeito ottaa 7 pisteellä melkein kiinni. 6,8, kun ollaan ihan tarkkoja. Ja tosiaan siis kyse oli siis sijoista 3 ja 4. Alexandra Croak on taas sitten sen tilanteen edessä, että hän tulee kyllä menettämään asemiaan tuosta välierien 4. sijasta. Edellinen hyppyhän oli se karmea 44 pisteen hyppy. Ja 11 vasta 3 kierroksen jälkeen ja aika tuntuva pisteero tuonne keskiryhmäänkin. Taaksepäin 2 volttia 1,5 kierrellä. Ja hyppy on hyvä. Hyppy on hyvä. Tämä oli hänen paras hyppynsä välierissäkin silloin 73,6 pistettä. Samoille haminoille saattaa mennä nyt. Kyllä. Tuo tekniikka, millä hän tekee sen, on todella hyvä. Hän pääsee nopeasti kiertämään hyppyä vartalo suorana. Tuolta niin kuin yläkautta menee siihen. Erittäin hyvä hyppy. 75,2, mutta sijoitus ei siitä juurikaan kohene, vaan nyt ehkä pykälän nousta. Tosiaankin sen verran heikko oli se edellinen hyppy. Nyt sitten tulee Paola Espinosa, joka johtaa kilpailua. 90 pisteen hyppy ja 2 peräjälkeen. Nyt on sitten 3,2 kerrointa seuraavassa sisäänpäin 3,5 volttia kerien hypyssä, mutta eli pari pykälää parikymmenystä vähemmän kuin edellisissä, mutta hyvä on hyppy hyvä jälleen. Hyppy ehdottomasti. Ei nyt varmaan 3,90 pisteen suoritusta peräkkäin, koska tuo kerroinkin sitten vähän puhuu sitä vastaan, mutta eihän se kauaksi jää. Todella hyvä hyppy. Kerä ei kyllä ole nyt se minun mieleni mukaan, mutta muuten todella upea. Kyllä täytyy sanoa, että tässä on nainen, joka on kerännyt itsensä tuon välierän jälkeen. 3. hän sielläkin oli, eli erinomainen, mutta aika kaukana Melissa Wusta ja Lee Kangista, jotka näyttivät, että he
ratkaisisivat kultamitalin kohtalon, jos siitä olisi vetänyt johtopäätöksiä, mutta tämä nainen on eri mieltä. 86-4, 9-9,5, 1-8,5 rikkoo tuon loistosarjan, mutta kyllähän se on huima 86-4 tuon 90 ja 91 pisteen jatkeeksi, eli johtoasemassa edelleen. Ja Melissa Wu, joka on tämän kilpailun ehdottomasti pahin alisuorittaja, vaikka jo on noussut viidenneksi, siitä on kuitenkin kova matka vielä mitaleille. Taaksepäin 3,5 volttia, hyppy kaatuu. Oi, oi, oi. Meinasin juuri sanoa, että tämä epäonnistui jollain tavalla välierässä, kun hän sai 54 pistettä, mutta nyt hän ei ole pienintäkään toivetta saada 50 pistettä tällaisesta roiskaisusta. Se on ai, ai, ai. Mutta hei, Matti, onko tämä väärä hyppy? Kerkisikö hän tehdä edes kaikki ne? Kyllä tässä kaikki. No se on kyllä, ihan selvästi. Mun mielestä oliko kädet edellä? 30 no, senttiä niin. Ennen. No niin, sitten ei tule nollaa. Eli. Ei tule, mutta ei sitä mitään hirveitä pisteitä tule. No 18 ja 15, eli viimeinen sija ehdottomasti, ja se täytyy olla kyllä hänen kohtalonsa. Tässä kilpailussa muutenkin yksi hyppy enää jäljellä. Oi oi, se oli kyllä harmin paikka. Melissa Wu näytti kyllä valmiilta haastamaan nämä kiinattaret tuossa välierässä, vaikka kultataisteluun, ja nyt sitten tuollainen, ei mahalasku, vaan selkälasku, miksikä tuota voi sanoa. Li Kang, eli tämän kilpailun kakkonen tässä vaiheessa, ja siellä on siis Paola Espinosa Meksikosta hypännyt 86,4. Tämän kierroksen hyppynä ja yhtä vaikeus, sama vaikeusaste 3,2, eri hyppy kyllä, eli se on käsiltä tuo taaksepäin 2,5 puolella tuosta kierteellä tämä kiinattaren hyppy. Vähän sekin on. Kyllä veteen meno ei minun mielestäni ollut ihan tämän hyvin parhaita puolia. Se poikkesi siitä kiinalaisten tiukkuudesta. Tämä taas puolestaan oli hänen heikoin hyppynsä välierässä. Silloin hän sai tästä vain 72 pistettä. Eli sanotaanko niin, että välierään nähden tämä oli ihan hyvä hyppy. Lähes säälittävän vähän, vain vähän yli 70. Joo, hän oli aika kone tuossa välierässä. Ja verryttelypuvun koko on 81,6. Eli nopeasti laskien 4,8 pistettä vähemmän kuin Espinosa. Eli Espinosa karkaa Li Kangilta ennen viimeistä hyppyä. Tervetuloa seuraamaan naisten kerroshyppyjen 10 metriltä. Siis hypätään loppukilpailun viimeistä kierrosta. Sen aloittaa kuten kaikki kierrokset Tonia Couch. Hän on kuudes. Nousi pari pykälää viime hyppynsä ansiosta. Eli kuudes sija olisi hänelle varmaan ihan mukava sijoitus. Siinä mielessä, että hän oli tosiaan viimeinen, joka tähän 12 kilpailijan finaaliin pääsi. 2,5 ulospäin kerien on hänen hyppynsä. Se on aivan huippuhyppy, mutta nyt täytyy samaan hengenvetoon sanoa sitten, että kerrointa on vain 2,7. Eli ei tässä siihen 90 eikä 80 pisteeseen yllätä, vaikka tämä loistohyppy onkin. Teknisesti aivan mielettömän hyvä hyppy. Ylös pyörimään. Tiukka kerää, seuraa veden aivan upeasti, potkaisee vartalon suoraksi ja unelma veteenmeno. Siinä oli sitä esteettistä puolta, jota minä kaipaan. Todella hieno hyppy. Ja ysi, hän sieltä tulee kaikilta tuomareilta, mutta niin kuin näette, mitä nuo kertoimet tässä sen konkreettisesti näette, 72,9, eli eihän siitä tietenkään tuon parempaa juurikaan pysty tekemään, kun kerrointa on vain 2,7. Sitten tuleekin kova kilpailija, joka on seitsemäntenä neljän kierroksen jälkeen, Pandelela Pamg. Ja hänen kertoimensa on 3,4, eli 0,7 kerrointa lisää jokaiseen noista arvosteluista. Eli jos samaan pääsee samanlaiseen hyppyyn, niin sittenhän hän menee heittämällä ohi, mutta ei tarvitse päästä ihan lähellekään. Ja hyvä hyppy. Hyvä hyppy jälleen, kyllä. Tuomarin tehtävä ei ole kovin helppo näissä kilpailuissa. Ei se varmaan ole missään uimahyppykisassa, ainakin minusta tuntuu, että millä noihin noita eroja. Kyllähän siellä niin kuin ääripäitten välille erot saa, mutta näihin tällaisiin keskivälihyppyihin, jotka ovat niin sanotusti hyvän ja erittäin hyvän rajamailla, niin eipä niihin kyllä
helppo ole eroja tehdä. Oleellista kuitenkin on se, että löydetään oikea järjestys. No se olisi oleellista, näin on. Ja harvoin kai voittaja nyt väärin menee, että sitten tuolla jossain keskivälillä 8-9 saattaa sitten olla mielipiteeroja. 76-50, eli hän ottaa siitä enemmän pisteitä kuin Tonia Couch siitä erinomaisesta hypystään. Ja siinä on ainoana syynä juuri se hyppyjen vaikeusaste, joka pelaa Pangin eduksi ja Pang ohittaa Couchin. Eli Couch ei tuota kuudetta sijaansa pysty pitämään loppuun asti viimeistä kierrosta, kun mennään. Audrey Labeau on samassa nipussa, hän on 8. Ja hänellä on 3,2 vaikeusasteen hyppy, tuo tuttu käsiltä lähtevä taaksepäin 2 volttia puolella toista kierteellä. Ja katsokaa taas noita Labeaun linjoja. Pitkät jalat, upea hyvä suoritus, todella upea suoritus. Ja vaikeuttakin hypyssä mielestäni oli aika mukavasti, 3,2. Alkukilpailussa 72 pistettä. Eipä tuossa ole mitään sellaista ihmeellistä. Saivartelemalla voin löytää sieltä jotain, mutta todella hyvä hyppy. 76-80, mutta oli sen verran kaukana sitten takana, että myös Tonia Couch pysyy edellä. On vasta kolmas tässä vaiheessa näiden kolmen hyppääjän jälkeen. Löytäneen sijansa sieltä 8-9, jotakuinkin sellaista. Julia Koltunova on sitten 11. Ja hän on tosiaan jo aika reilusti näistä kolmesta jo nähdystä naisesta pisteissä takana, joten erinomainen suoritus pitää tulla tästä 3,4 kertoimisesta hypystä. Ja ihan taidattu. Hyppy jää jonkin verran ali. Hän ei pysty ojentamaan käsiään loppuun asti. Mutta Koltunovan kierretekniikka on aivan loistava. Tasapainoinen, hyvä hyppy. Ainoa, että se jää jonkin verran ali. Hieman ali, mutta todella todella upea hyppy kuitenkin. Tuo ali jääminen rokottaa kyllä pinnan, ehkä puolitoista. 71,4. Iloiselta näyttää Julia Koltunova, mutta jää tässä vaiheessa niihin pisteisiin, jotka eivät taida tuolta 12 sieltä häntä nostaa kyllä ylöspäin. Niin 11 hän sentään oli joo, aivan, mutta heikoin pistemäärä tämän viimeisen kierroksen hypyistä. Rosalind Filio on 10. ennen tätä hyppyä. Taaksepäin 2,5 volttia puolitoista kierteellä. Taisi tulla tämän kierroksen paras hyppy, ainakin näin äkkiseltään näytti aika hyvältä. Ottaen huomioon vielä senkin, että 3,4 on tosiaan tuo kerroin. Kyllä, se varmasti auttaa kyllä. Eikä tuossa Roselinea hirvittävästi mitään virhettä näy. Tämä on sitä Rosalin Filionia, jota näimme tuossa väläyksittäin tuossa välierässä. Aivan oikein. Niin, 81,6. Kyllä tähän, tulee hyvää. Tähän asti paras. Tähän asti ylivoimaisesti paras, kyllä. Ensimmäinen 80 viimeiselle kierrokselle on siis nähty. Christin Steuer. Tasan 3 on vaikeutta tässä hypyssä. Eteenpäin 3,5 volttia taittaa. Ihan hyvä ja hyppy. Hyvä loppu Kristiinin kilpailulle. Hän oli siis 5. peräti 4 kierroksen jälkeen. Eli hyvä nyt hyppy. Nyt on hyvä hyppy, mutta nyt vaan tietysti täytyy sitten taas ihan samaan hengenvetoon todeta, että hän häviää tuossa hypyn vaikeudessa aika tavalla näille pahimmille kilpakumppaneilleen. Eli tuo 5. sijan pitäminen siinä aivan pienellä marginaalilla olleessa pistetaistelussa voi olla vaikeaa. Kyllä, olet aivan oikeassa. 72 pistettä kuitenkin, se on hyvä. 8, se on niin upeaa on, kyllä. Se on ihan totta. On muistettava, että tuomari ohjeessa todetaan 6,5 hyppy. Siinä ei saa olla mitään varsinaisia virheitä enää. Niin, ja tämä oli tosiaan 8, niin siinä on jo sitten jo ekstraa aika paljon. Sitten mielenkiintoinen mitalitaistelun kannalta Megan Benfeitto. Täytyy sanoa, että Paola Espinosa
ja Li Kang ovat karkuteillä, mutta vieläkö pystyisi tuon seuraavana hyppäävän Ruolin Chenin Megan Benfeito ohittamaan? Siihen vaaditaan yli 90 pistettä, näin uskallan väittää, koska siinä on toistakymmentä pistettä eroa, mutta hyvä hyppy tulee. Hyppy kaatuu hieman, mutta siinä kaikki. Joo, ei se varmaan se 90 hyppy tosiaan ole, mutta hyvän hypyn tässä paineessa. Eiköhän kahdeksaisella alas sentään. Megan Benfeito pystyy tekemään, niin ainakin on. Kyllä täytyy alkaa, totta kai täytyy, koska 3,4 on kerrointa ja tässä ei nyt tosiaan, niin kuin sanoit, suuria virheitä sinun haukan katseesikaan näe, niin... Pieniä polvivirheitä, joita tuskin tuomarit edes näkevät. Aivan upea hyppy. Edellisellä kierroksella 86,4 ja nyt 88,4. Eli kyllä on Paola Espinosa, anteeksi, Megan Benfeito todella tiukan hyvän kilpailun tehnyt, mutta päästikö sitten mitalia ajatellen tämän naisen Ruolin Chenin liian kauaksi? Ruolin Chen on kolmas nimittäin tässä vaiheessa juuri tuon Benfeiton edellä ja toistakymmentä pistettä, eli nyt ei saisi 70 pistettä. Hyppy. Niin, 70 pistettä ei saisi pyörii juurikaan ylittää. Pyörii selvästi lähempänä. Oi, kyllä oi. Aivan varmasti se menee. On ihan, aivan juu, varmasti. Se on ihan selvä, että eihän tämä Benfeitolla, jos siellä oli niitä polvivirheitä ja muita, niin tässä nyt ei näy niitäkään. Ja Benfeito sai 88 pistettä, niin samasta hypystä on kysymys, niin onko tässä sitten kilpailun kolmas ysillä alkava? Hyppy pysyy hyvin sanottu. Lähellä, oikein hienosti, polvet tiukkana ja hyvä veteenmeno. Tämä oli hurja hyppy. Yli 80. Täytyy olla, koska 88 tuli tolle Benfeitolle samasta hypystä edellä. 96,9. Oi, oi, siellä on kymppikin. Tähän asti koko kilpailun paras. Ehdottomasti, ellei, joo. Ellei ole paras hyppy, on, mitä me olemme nähneet. Ja on paras hyppy, mitä on meidän lähetyksissämme ollut näistä kahden päivän aikana. Oliko se niin hyvä? Kai se sitten oli. Kyllä, kyllä. Se oli lähempänä kuin Benfeiton. Veteenmeno oli parempi. Siinä nyt tuli sitten vastaus saman tien siihen, että nouseeko Benfeito mitaleille. Ei nouse. Kyllä siellä on Ruolin Chen ja Ruolin Chen voi tuosta kolmannelta sieltaan vielä nousta vaikka Li Kangin ohi. Ja jälleen taaksepäin kierre. Croak Australiasta. Ehdottoman hyvää. On. Hyppy. Yhdeksänneltä sieltä kipuaa ehkä tällä pykälän ylöspäin mahdollisesti, koska kyllähän tämä hyvä hyppy on tämäkin. Kyllä tässä viimeisellä kierroksella nähdään kautta linjan melkeinpä niin parhaita hyppyjä näiltä kilpailijattarilta. Mutta ei tämä ole niin tasapainoinen kuin esimerkiksi äskeisellä. No juu, se oli tietysti jotain aivan huimaa, koska se oli koko maailmanmestaruuskisojen paras hyppy kaikki lajit huomioiden tähän mennessä. Mutta kyllähän siihen nähden, että Alexandra Croak on tosiaan hypännyt tässä kilpailussa sen 44 pisteen hypyn, niin loistavasti hän on kerännyt itsensä. Ja 83,3. Kyllä. Ei ihan yhdeksää löydy, mutta kahdeksaa puolta löytyy jo kolme kappaletta. Hyvä kokoaminen tosiaan tähän kilpailuun, itsensä kokoaminen. Ja sitten Paola Espinosa. Ei ole varaa tietenkään epäonnistua pahasti, mutta hän on se kilpailija, joka on kahdesti tässä kilpailussa jo 90 pisteen rajan rikkonut. Kolmannen kerran sen teki Ruolin Chen. Ja taitaa olla mestari. Kyllä. Ei siinä ainakaan niin isoja virheitä ole, ja me muistamme, että hänellä oli kohtalaisen hyvä johto. Pikkusen jalat pelaavat tuolla. Jalkojen levitystä ei näy sivulle. Ja hän työtää hypyn hyvin veteen. Matka on aika hyvä. Ja 3,4 on tiukka. Kerrointa. Kyllä tässä taitaa maailmanmestari olla, mutta odotetaan nyt vielä pisteitä, kun mennään sinne 85-88 sille välille, niin sitten uskaltaa sanoa, että siinä on maailmanmestari. Täällä tiedetään, että on 91,8 ja siellä on 9 ja 1,9,5, eli kyllä tässä on maailmanmestari. Tässä on maailmanmestari Paola Espinosa, välierien kolmonen, Meksikon hyppäjä, näyttää
taivaan merkit kiinalaishyppääjille. Toki siellä Li Kang on vielä hyppäämässä, mutta hänen pitäisi hypätä 100 pistettä, jos hän meinaisi tuosta vielä Melissa mennä. Melissa Wu seuraavana. Niin, seuraavana on Melissa Wu, mutta Li Kang, joka ainoana enää taistelee mestaruudesta. Melissa on ollut alakanttiin, edellinen oli se. Oi, se on hyvä ja hyppy. Välittömästi, kun moitimme hyppääjää, että hän hyppää alakanttiin, niin Melissa Wu hyppää todella upean hypyn, mutta hän on jo tippunut aika pahasti. Niin, se alakanttiin meni, tarkoitti juuri sitä edellisen kierroksen 18 pisteen hyppyä. Niin siinä mielessä on alakanttiin mennyt koko sarja. Oli välierien toiseksi paras. Nyt hyvä lähti hyppy. Siis viimeiseltä sijalta tähän hyppyyn. Ja meitähän siinä on, jos hän viimeiseltä sieltä nousee. No, ja 90 pisteen hyppy. Montako niitä on kaikkiaan tähän mennessä? Niitä tähän on viisi kappaletta. Kyllä, tällä kierroksella 3. Ja siellä on Chen. Espinosalla niistä 3. 3, kyllä. Espinosa, Ruolin Chen ja sitten Melissa Wu ovat hypäneet 90. Ja nyt sitten sellaisen tarvitsee Li Kang, eikä se kyllä riitä. 90 täytyisi olla melkein tosiaan 100 pistettä, jos mielii voittaa tämän kilpailun. Hän on 2. ja tosiaan Paola Espinosa 91.8 tällä kierroksella. Ei taida riittää 100 pistettä. No ei taida riittää, kyllä se niin on, että kyllä tässä on korkeintaan kilpailun 2. Ja hyvä hyppyhän se on. Hyvä hyppy, mutta ei riitä kyllä. Mutta niin, siellä on 96.9 tuolta Ruolin Cheniltä, joka oli siis tämän toisen kiinalaisen Kangin takana. Kyllä. 96 pistettä, eli siinä oli vajaa 10 pistettä. Ehdottomasti oli vajaa 10 pistettä. Se tarkoittaa sitä, että tästä pitää tulla sellainen 89 pistettä pitää tulla. Tästä jos mielii säilyttää kakkossijansa, muuten tipahtaa 3. Sen alemmaksi tästä ei Kang enää putoa. Mutta sanotaan se 89 pistettä, kun tulee, niin on 2. Kyllä. Ei tule. 86.7 ja on 3. Siellä viimeinen tuomari vetää kyllä johon.